Eli jos olen tehnyt aikaisemmin liittyen tuohon numeropelihommaan, niin tätä voisi katsoa nopsaa läpi. Eli kun se strategia on olemassa ja siitä kysyy tai selvittää noin äskeiset niin kuin numerot, eli mikä se voittoprosentti on ja millä ehdoilla, eli kuinka usein se osuu siihen profiittitargettiin, kuinka usein stoppiin, ja käyttää siinä niitä R:jä, niin sun ei tarvitse tietää euroista tai dollareista yhtään mitään. Ja kolikon heittohan on semmoinen, että jos sulla on kolikko siinä kaksi puolta, se on kruuna tai klaava, niin se on 50-50. On se osumaprosentti pitkällä tähtäimellä. Ja se kuvaa hyvin treidausta. Eli sun osumaprosentti voi olla vaikka 50-50. Ja sitten säätämällä tätä, että mikä sun keskimääräinen voitto on ja mikä sun keskimääräinen tappio on. No nyt jos me käytetään tätä R-ajattelua siinä, niin se tappio on aina yksi R tai vähemmän. Jos sulla on sellaiset säännöt, että sä voit ottaa vähemmän siitä. Eli aina täällä tämä punainen laatikko, se on yksi R, yksi riskiyksikkö. Ja jos sen pitää aina samana, niin asia helpottuu. Mutta jos täällä käykin silleen, voisi sanoa varmaan kuin toinen trade, mutta jos tämä käykin silleen, että sä entryät tässä näin, ja markkina lähtee ylöspäin, ja sä päätäkin katkaista sen treidin jo tossa, ja sulla tulee vain puoli R, niin sitten se tappio voi olla puoli R. Sä vähän säästät siinä. Eli kun käyttää niitä R-kerrannaisia, niin se vie pois siitä kaiken tämän niin kuin eurosekoilu, mutta ne voi silti lisätä mukaan milloin vaan. Eli odotusarvolla on tämmöinen kaava, tämä on simppeli. Eli sulla on se voittoprosentti kertaa keskimääräinen voitto, ja siitä vähennetään tappioprosentti kertaa keskimääräinen voitto, tuo häviö, tappio. Ja kolikon heitä se 50-50, ja jos me heitetään kolikkoa sillä tavalla, että kokin kanssa lyödään vetoa, että aina voittaja saa riskeeraa sinne yhden yksikön, vaikka euron, ja voittaa yhden yksikön euron, niin odotusarvohan nolla. Ja jos sitä kolikkoa viilataan vähän se, voi vaihtaa sitä kolikkoa viilata vähän se sillä tavalla, että se meneekin 55% vaikka kruunaksi. Niin tällä samalla sopimuksella siitä voittotuottosuhteesta, niin mä saajankin sille odotusarvo. Eli jokainen kolikon heitto tuottaakin oikein panostettuna 0,1 R. Ja jos se 1 R olisi nyt 1 euro, niin se olisi 10 senttiä. Aina kun sä heität sitä kolikkoa, se voi voittaa, se voi hävitä, mutta pitkällä tähtäimellä jokainen kolikon heitto tuottaa sulle 10 senttiä tai 0,1 R. Ja samahan voi tehdä sitten niinkin, että osumaprosentti on vaikka se 50. Mutta se sun 50% osuma prosentti tarkoittaa sitä, että silloin kun sä voitat, niin se osuu siihen sun price targettiin. Ja sä voitat kaksikertaisena sen. Sä voitat 2 R. Niin jälleen kerran häviö vie 1 R. Voitto voittaa 2 R. Niin jokainen trade, minkä sä otat, tai jokainen kolikon heitto, jonka sä otat, tuottaa sulle pitkällä tähtäimellä 0,5 R. Jos ne olisi euroja, niin se olisi 50 senttiä. Ja tästä siis tosiaan tulee se, että sä voisit treidata voitollisesti, niin sun odotusarvon täytyy olla positiivinen. Ja tietysti jos nämä olisi toisinpäin nämä, että sä riskeeraat 2 yksikköä ja voitat vain 1 yksikön ja sun osumaprosentti on näin alhainen, niin sä häviät rahaa joka kerta, kun sä treidaat tai heität sitä kolikkoa, lyöt vetoa sitä kolikosta. Ja sitä se treidaus on. Sä etit sieltä markkinoilta tilanteita, missä nämä todennäköisyydet on sun puolella, sulla on joku metodi siihen, ja kun sä noudata sitä metodia, niin silloin sulla on se positiivinen odotusarvo.